tänä vuonna ei ole ihan niin hyvin vielä tukin kulkunut. Erik kuuluu myös tuon C-maajoukkueeseen. Mikä on poikaryhmä, joka on nyt viimeis ollut Keski-Euroopassa painemassa, joka on maaliin. Laina Vermeistä kuulemma mennään, koska kaikki muut kamppeet on tuolla seikkailu. Nyt kun vielä löytäisin täältä. Kolmantena radalla on Markus Mesilä. Kyllä nyt tämän päivän aikana täältä varmaan löydämme kohtaa. On laittanut tänä vuonna ihan hyviä kilpailuja. Tuossa kokonaisrankingissa Suomessahan on tällä hetkellä siellä 12. Otto Mujunen, siihen onkin tullut merkintä sitten, että DNF, eli joutui keskeyttämään. Joen palo saa. Joel Palonsaari on muuten viime vuonna näistä kirjoista kärjää. Rataharjoittuva mies pääsee maaliin asti ja se on hyvä tuosta kärkeen 4 metriä. Eli Joel Palonsaari 49-43. Sinne puuttuu sitä välittelystä Teemu Laatto. Ja hän on ottanut tuonne DNL. Sitten sama tuli nyt sitten. Hatchoit Maja Jenhä. Tällä hetkellä Miikannas ranking tuosta Suomen pujottelusta on 14 pisteitä 43-40 ja siinä oli pieni tauko sen jälkeen kun Miikka lähti täältä koulusta, niin palasi kuitenkin radalle ja oli viivulla aika hyvässä vauhtia tuolla yllättävällä. Pujottelu tuolla on vuotta en kyllä muista, mutta tuli ihan tuo näyttää. Silma Häjän. Korsin laski ja Miikka Nieminen menee kärkeen 48-59 hänen aikana. Otto Mojunen on 49-100 perässä, Joel Palonsaari 84-100 perässä ja sitten Eerik Saravuo. Seuraavalla radalla on jo tuossa Kepin Heitola, kyllä muistin varassa. Eetu Tuonalen on kuitenkin Suomen rankingissa tällä hetkellä 15. Ja tuosta jyrkänteen puolesta varmasti tuolla pohjalla jo kohta on Tusi Tehenen. Laskijoita. Hänen jälkeen Eetu Tuominen on myös startannut sitten Mikko. Sitten pääsee kilpailemaan. Yri Tehenen neljänneksi aikasi on 49-47. 49-47. Ja vain 400 olet tuossa Joel Palonsaaren perässä ja 4. Turi Tönönen. Näin kiittää kiittää todennäköisesti oli Eetu, tuona se Eetu. Siinä on myös radalla, seuraava on tuonomme, mutta meni tuonne 3. Tässä on pieni. Pipa tuossa nyt tuossa meidän. Datassa. No niin, nyt tähän saadaan taas siitä kuntoon. Eli Miikka Nieminen jättää Eetu tuolla nyt toisena. Siinä oli joku DNS välissä, mutta sitten on tuossa radalla kiinnostunut kohti maalia. Mies nimeltä Leidi Westman. Onkin sitten jo tuolta Kinto Tamminen on lähtenyt liikkeelle ja pöntöväitä sinne yläosana kiitää Ilta Tamminen. Hänen jälkeensä Tasimen Puustu sitten on jo Chris ja Mika Matanen. Lappi ja Kiel. Vielä Tampo Pinnan.
seuraava starttaja on Mix Matlais. Numero 20 ja lähtee liikkeelle aivan pian. Saadaan tästä tuli Chris Matlais vähän lähemmäksi maalia. Ja Kasimman puolustus joutui keskeyttämään. Tässä on keskeyttänyt aika monta jo. Tavallaan. Taito on Chris Matlais, siis 51-75. And your ranking is 12th at this moment. Ja Taavi Markkanen on sitten seuraava, mutta nyt odotellaan maaliin. Pitäisi tulla maaliin nyt ihan pikaisesti, jos ei ole mennyt laskenut pulot. Elikkä Mix. Mä sain Spy for you is 53.01. 14th place. Ja tässä tapahtuu tapella maalia kohti Otto Österblad. Tänä jälkeen Taavi Markkanen pitäisi mennä sinne tänne. Se on Taavi Markkanen kypärä. Näin tuli Otto Österblad maaliin. Aika on 52.23. 52.23. Otto Österbladin aika ja sieltä on 14. Kärkeen ei ole pitkään antanut muutoksia. Eli Nieminen johtaa tuonne toisena, Pujonen kolmantena, Palosaari. Joel neljäntenä. Saa sitten katseet tuonne maalialueelle. Siellä on Taavi Markkanen. Hahmo heiluu. Tuohon rakennettu noin ihmeinen kömpeli, jos pääsee kulma liukumaan tuonne. Järven toiselta Tahkolahden toiselta puolelta. Sitten suosittelen tällä kelillä, mutta ei sitten kesällä taas. Taavi Markkanen maalissa. Aika 53.47. 53.47 Taavi Markkaselle aika. Joutenoja. Veikko Joutenoja on näillä rinteillä kyllä ollaan tavattu monta kertaa. Roope Kailasella on maaliin. Menee siellä 17. 53.58 saada aika. 53.58. Kärkipäähän menee siellä 9, aika on 50.43. Hyvin meni Veikolta, oikein hyvin. 50.43 Veikko Joutsenoja. Seuraavana radalla ovat Onni Kuninen ja Valdemar Kutminski. Ja Valdemarhan tulee sinne Latviasta. Täällä Viktor Strandenschöld. Otetaanpa uudestaan. Ja myös Aren Niemisvirta. Aren Niemisvirta on vielä tuolla viikon takana. Viktor pitäisi olla tässä yrjänteen lähtillä. Puolesta verran kiittää Viktor Tanskärkiä. Tommi Aalto on seuraava starttaaja. Hetkinen, Viktor joutuu näköjään keskeyttämään tuossa tasanteen jälkeen. Seuraava starttaaja on sitten Are Niemisvirta ja vielä on vielä tässä neljä lastia tätä sarjaa jäljellä. Tämä on Are Niemisvirta, joka lähtee maaliin. Tommi Aalto on startannut hänen jälkeensä Ville Brocken. Tommi Aalto joutui keskeyttämään, mutta Arel Niemisvirta sai ajan 56.47. 56.47 ja sijoitus on 20. Ville Tammista odotellaan. Aalto siis joutui keskeyttämään ja Ville pitäisi olla sitten 60. Sieltä Ville on muuten, taitaa olla ensimmäistä kertaa piskitoissa mukana. Saa
aika on 59.21. 59.21. Ja sijoitus on 21. Sitten katsellaan, miten Chris Palermo selvittää tämän. Saadaan. Sitten päästään uudelleen. Menee, kun tullaan jyrkänteen päälle. Ja jatkuvasti 30 sekuntia. Pidetään lähtövälinä, niin sitten tullaan tähän jyrkänteen alaosaan, niin sen jälkeen lähtee seuraava, ja seuraavakin on saanut jo lähtöluvan, että siellä pitää sitten ja hänen yhteisaikansa 1.56.34. 1.56.34. Ville Tammi-Areniemen virta joutui keskeyttämään. Onni Muhinen seuraavana starttaamassa. Itse asiassa pitäisi olla kyllä kuvissa jo, niin tämä startissa on Roope Kairatalo. Näillä kavereilla ei kovin paljon aikaeroa ollut keskenään. Onni oli noin 40 ja 5. Roope Kairatalo on radalla, hänen jälkeensä Taavi Markkanen ja Chris Palermo. Roope joutui keskeyttämään suosittelussa. Mitenkä korttiolle sitten riittää, niin sehän sitten selviää tässä varmaan melkein. En ihan vartissa, mutta 2 minuuttia, niin tämä on homma hoidettu, että mitään pidempiä taukoja ei tule. Taavi Markkanen siis radalla, hänen jälkeensä Chris Palermo. Ja sitten on nyt Matai. Miksi tulee tuolta Latviasta? Tästä pitää jyrkänteen päälle. Näin, sieltä tulee Chris Palermo ja radan jättää sitten Taavi Markkanen. Ja hänen yhteisaikansa on 1.46. Hetkinen, Taavi Markkanen. Nyt täytyy katsoa vähän tarkemmin, että tuolta Chris Palermo on maalissa. Ja hän saa aikaisemmin. Tuo ei vielä pidä paikkaansa tuo, mutta koska tuo toisen kierroksen aika on. Palataanpa siihen sitten, kun saadaan vähän selvitystä. Niin, radalla on tällä hetkellä kuitenkin yksi Masai. Toisterpaa. Miksi Masai ottaa kakkospaikan? Vain 500 kärkeä perässä, miksi mä sais. Your time is 1:46.46 and you are only 5 seconds behind the leader. Seuraava radalla on Otto Österbach. Otto on varmaan tässä perään, koska maaliakossa kiitää Otto Österbach. Roope Leppänen on lähtenyt. Ja numero 21. Joutui keskeyttämään. Roope Leppänen on radalla ja seuraava starttaaja on Chris Matai. Next year on course, that now is Chris Matai. Latvia. Sen jälkeen tässä Tamminen. Tällä kertaa tuolta maalialueelta ja Chris Matai. You are now the new leader of this competition. And
Total time is 1:40. Timothy 8. Aika on 1:38.9 and he is Erik Saravuo. Total time is 49.17. Toisen kierroksen aika on niin selkeästi nopeampi. Kierroksen nopein aika. Katsotaanpa sitten mitä tapahtuu Palosaarenjoelle. Tässä näin, kiittää kohti maalia. Miten sitten, mitä taulu? Ei ihan ole, koska Erik oli pikkusen nopea, mutta se on 400 sua jäi poikien välistä eroa. Sitten meillä on radalla jo Otto Mujunen. Otto oli ensimmäisen kierroksen jälkeen kolmantena, ja nyt Otolle merkittiin sitten DNF. Ja sitten päästään käännellään vähän päätä, niin nähdään tuolla jyrkänteellä kisää Eetu Tuonomen. Kuopios Kiklasin laskeita ja Rahkon alppikoulun opiskelijoita tai harjoittelijoita tai treenaajia. Mukava mies Kuopion tuulokaa. Eetu Tuonomen tässä kisää kohti maalia. Ja sitten katsellaan mihinkä vauhti piisaa. Ja nyt sinne kiitää sitten yksi kappale Tuonosia. Hän on Eetu Tuononen, 1:38.22. Menee kärkeen 72/100. Ja sitten on vielä Miikka Nieminen. Myös Rahko Alppikoulun opiskelijoita muutaman vuoden takaa.